Se on show-paketti. Eli? Shockhaux. Tarkoittaa sitä, että on niinku kaikki tarpeet jätetty tehtaalle paitsi kierroslukumittari ja hanskalokorun kanssa. Ja sportpenki. Joo. Ja sitten on tuo Philipsin High Power Monk. Onks bassot täysillä? Joo. No niin, saapuu public corner. Sinne vois mennä sitten vielä Jälkihöyryllä. Joo. Keulaa pitää kyllä kattoo vähän, et se ei ala puskee. Joo. Tästä tulee yhdessä siis mieleen kuorma-auto. Pitää vaihtaa ihan koko ajan. Oliks tää laatikko aika hyvä? Joo. Vaihtaa nyt ihan mielellään. Joo. Ja toi yllättää, että hiilan tuolla meni yllättävän hyvin. Joo. Kyllä nätisti se korjaa linjaa. Joo. Yrittää vaan katsoa, ettei ne ihan noilla etufillareilla, niin on vonni kohta on. Siitä puolelta. Jep. Ja sisältä ohi. You can take him. Mut siis tosiaan se, että miettii yksi nelonen, mut tässä ei tuu fiilistä niinku tehottomuudesta. Ei, tää on siis määrämittainen niin liian niin kuin, mun mielestä on huonosti sanottu, että tää on niin oikein kokoinen moottori, mutta tässä on sopivasti vielä niin liikaa. Tässä on, Niin se on ehkä se, että tässä on sen verran elämäniloa tässä joo, kylässä. tämän kanssa pystyy pitämään hauskaa, että on sitten joie de vivre. Joo. Mä otan yhden kiekasta jäähdyttänyt vaan kasataan. Vähän niinku just tää vähän keulallaan. Joo. Siihen tää tottuu, mut Joo, voidaan ottaa sitten jäähdyttelykerrosta sateessa, että saadaan nyt joo, vesijäähdytys. Joo. Kierrosaikaisessa arvioissa, että täällä saisi niinku puhtaalla kierroksella ilman mitään häiriöitä. Hyvin vaikea sanoa. Näillä renkailla. Tosin en osaa yhtään sanoa niinku. Tää on varmaan niinku ihan 50 tunnissa. Joo. Tää kattoo videolta niin. Tää ei tunnu niinku siltä, että tää olisi aivan hukassa täällä tää auto. Ei joo. Siellä tällä rataprofiililla. Joo, ei sit niinku just tämmönen mutkainen sykärattu sopii tosi hyvin. Millään autolla ei saa niinku suoran nopeuksia. Joo, ei. Et lähinnä jos tässä keulassa olisi vähemmän pitoa. Ei se. Tää oli ambitious but rubbish. Yritin jarruttaa mutkas vaan sortettua. Kiekkavittari pitää katsoa koko ajan, kun se sen verran hanakas nostaa kierroksia, ettei mene yli. Joo, ja se on vielä niin terhakkeet. Ja sitten vielä kun se neula näyttää mitä sattuu, niin sitten periaatteessa